Vielä yksi kappale puuta. Tuolla on, kato, tuolla alhaalla on puu. Yksi kappale. Tarkoitin logia. No. Mene. Ohoho, en menettänyt mitään. Niin jo. Nyt sä voit kutsua mua jumalaksi. Vaatimaton Excel. Mä oon vaatimaton. Voit kutsua vaan mua jumalaksi tästä lähtien. Oh god. Se on helppo hakkaa puuta, kun täällä ei oo. Ei ole bone meal ikä. Ei siihen tarvikkaan puutu, mä otan siihen yhden glowstone. Jaha. Ja sitten kun se on glowstone, niin me tarvitaan siihen tieten myös... Villa. Lisää villaa. 24 ei välttämättä vielä riitä kerta. No nyt mulla on taas 8 lisää. Voisin mennä ruokkimaan noita. Meillä sitä viljaa taitaa olla jonkun verran ehkä. Ai jonkin verran. Mistä sä sellaista päättelit? No on meillä täällä jonkun verran. Tein juuri itselle 21 leipää. Älä leipää tee kuin keksejä. Tilan tuhrausta. Ei se periaatteessa. Periaatteessa, mutta periaatteessa ei. Niin. Hmm? Mä voisin ruokkia samalla näitä lehmiä vaikka vähän se. Ja possuja. Niin vaan villi jopi aloittaa arkoa. Ai joo, kun possut ei syö mitään muuta kuin porkkanoita. Saatana pullerot. No normikilla enää käy. Vaatsi, että mulla taas kusee tuo rekordi tuosta syystä. Aina no. Mä unohin laittaa toi jo. Hups. Ja sä vaan sitten javaaville, elikkä aseta tuo ja... No niin. Täyttä höyryä eteenpäin. Noin. Ja nyt sitten miten mä tän teen, niin... Miten mä tän teen? Ja nyt miten me tää tehdään? Joo. Mm. Joo. Tää on taas tätä jäätymistä videolla. Onks tää sitten... Hei, kato! Ladderi. Ai, sä et tarvi kapilla. En vielä. No tossa ne kumminkin on. Oho, mulla on... Ja kypärä ja... Noi leksit vähän rikki. Mä en ole tajunnut, kun mä teitä väärinpäin. Hyvä. Mä ois pitänyt laittaa toiselle puolelle ne. Niin, ois pitänyt ne aidat laittaa. Onko tuo tarpeeksi sova? Pitäisikö olla laajempi? Vielä tonne päin ja tonne päin. Ehkä yksi sinne päin vielä. Tai noin mä tiedän, että on aika pieni tuohon propeliin verrattuna, mutta... Anna mennä. Isompi on aina parempi. Muistiin, isompi parempi. Se Excel... Mä tipahin sen läpi te! Glitch. Mä tipahin sen läpi. Please fix it. Jeebä! Joku, voitais sen kyllä. Jos mä laitan tähän ladderit. Näin. Helpottaako se sun elämä? Ei se tarvi sieltä aina kiertää. Älä nyt kokonaan alas. No joo, ihan sama. Mä tuun katsoa, miltä tuo suurin piirtein näyttää. Joo. Sitten. Niin. No sun pitää laittaa siihen yhteen kohtaan vielä. Au. Hyvä. Osaat melkein kiipeä laddereilla. Ja tuo on aika iso. No, antaa olla. Iso on aina paras. Mikä vaan, kunhan se ei nyt laa... Toi on taas väärtepäin joppi ihan tiedossa. Vittu. Vittu sä saat rakentaa taas. No. Mä oon pettynyt suhu. Mäkin olisin rakentanut paremmin sen. Kyllä tulee kovaa kritiikkiä nyt. Niin. Miten se nyt näyttää? Vajalta täältä. Mun tyyppi joko kävelemään omaan suuntaansa. Joo, sitten sitä puuttuu... Netin se puuttuu vielä yksi kerros joka suunta.
noin. Ja tuohon noin. Ja vielä pitää lisätä villat. Lisää vain villat. 32, ei kyllä tuu riittämään. No veke. Sen takia mä tein lisää lampaita. Ja ne villat kasvaa suukat nopea täällä näin. Tai ne kasvattaa villat aika nopeasti onneksi. Kasvakaa isot, pienet lampaat. Unohin tuohon kohtaan laittaa tuon. Wow, se hipoo maata. Onko se vähän väärää puolella mun tietääkseni? Eiköhän oikealla puolella, mutta se on vähän turha iso sittenkin. Pitää ottaa yksi pykälä pois. Musta tuntuu, että se on vähän väärää puolella. Mun mielestä toi fence, tai... No joo, ihan sama, en sano mitään. Eikä yksi pykälä pois joka suunnasta. Eikö se olisi ollut viisampi laittaa sinne toiselle puolelle, ei sinne niinku fence-puolelle, vaan sinne puupuolelle? Se villa, tiiäts? Se on ehkä ollut turhan tuota tiivis sitten. No silloin se näyttäisi nämä, kun ei toi ei oikein näytä mun mielestä niinku, tiiäts? En tiedä. No ihan sama, ei mitään vaan. Näyttää aika rumalta. Se on justiin tällä puolella. Miks mä otin siitä sen pois? Jos mä näytän sulle. Näin mä vaan kriofataan jokin rakennukset. Aha, tulihan se sieltä. Eli näin. Ja. Näin. Ja otin sen näyttäis miltä. Ei se kylläkään myöskään oikein hirveän hyvin näytä. Se on aika tiivis. Mutta on se nyt parempi kuin jopin yritykset. No ei vaan. Sä et vielä nähnyt tätä, mitä tää mun on. Taas siitä ne... Au. Niinkö se... Näin vaikka. Vittu, mä en näe tätä kunnolla. Villain coming. Hommat, että on vähän väärin. Joo. Taas sen. Tuohon. Elikkä nyt on nuo kaksi kohtaa oikein. Miksi tuo yksi ei näytä oikein? Aa joo, tuohon kohtaan, eikä tuohon kohtaan kuulu tulla, sen tulee aidat. Okei. Okay. Joo. Noin. Ota sitä. Tarviiko se enempää villo? Ai, ootas hetkoa. Pääsen tonne ylös vielä. Miltä se nyt näyttää? Mä tällä hetkellä on napsimassa villat pois. Okei. Tää nurkka ainakin tarvii sitä villaa hieman, jos se tollasen haluat tehdä. Niinku tuolla puolella. 1, 2, 3, joo. No. Sitten siihen paikassa. No niin, nyt se taitaa olla aika lailla tuulimyllyn näköinen kai. Ehkä se tarvii puun tohon reunaan vielä. Tiedätkö? Tohon fensen niinku. Ei, kun sitten se olisi yhden liian pitkä. No jotain se siihen tarvii, kun se näyttääkö hölmöltä syltä. Mä yritän niinku... Tuon nui. No. Ei, tuo on ihan oikein. On se mun silmä ihan oikein kai. Joo, onko tuo yksi vuoto olla oikein? On. On, kaikki näyttää sillä vaan oikein. No en se edes mennyt paljon videoa. Mitäs se nyt meni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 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 Hirveä duuni. Mulla ei oo enää portaita. 12 porrasta tarvitaan. Plus se katto pitää tehdä sieltä valmiiksi. Katsa ääneni, niin käyn tuossa sisälläkkeen tekemässä. Elikkä...
Siinä on 12. Au. Me pitää vielä laittaa oikein päin, joka on ehkä se ärsyttävin vaihe. Joo, mä hakkaan vähän puuta ja teen niistä normilogia. Laitan sen vaan kiinni ja sitten me laitetaan koblasta tuonne oikeastaan kattoon, se on oikeastaan siinä, kun sitä kattoa kumminkaan näe. Mut sen sisällä pitää heittää vähän soittuja. Ainakin minun silmä. Mitä mieltä oot? Odotan, mä en oo siellä. No joo. Ihan ok. No toi nyt ei ollu ihan ok. Katastrofi. Minkä se linkos se yhden? Minulle. Minihän se oikeinpäin. Ai täällä on soihtuja täällä sisällä. Hyvä juttu. Au. Koska mulla ei ollutkaan soihtuja. Ajattelit sä koppelistunnosta tehdä tuo kato? No se mun puolesta voi tehdä oikeastaan mistä materiaalista tahansa. Koppelistunnosta tahansa on tietenkin helpoin tehdä. Ja meillä on ollut nähtävästi joku brändi, että me tehdään kaikki koppelistunnosta, niin ei jaksa nyt muuttaa sitäkään. Niin. No sä käytät kylän tyyli, niin... Ja siinä on paha. Kaikki. Se toistaa itteänsä, Joppi. Tajuatko sä? Eiköhän 20 tuollaista toimi. Eikö mä sittenkin näitä yhden liian vähän niitä portaita? Joppi ja matikka päällä. Ei sovi yhtään. Älkää koskaan luottaa. Minkähän laittaman katon mä teen tähän näin? Kyllä niitä portaita että menee vähän enemmän tuohon. Minkälainen katto? Kato, millä sehän on muut katot on, niin... Meillä on vähän niinku eri ollut silleen niinku, että me tykkäät... Ja ei oikein varmaan sovi semmonen niinku... Mikä noilla meillä katto standardi on ollut. Ah, joo, itse asiassa tuohon ei kuulu laittaa tuota. No mä teen sitä tämmösen. Laskin ihan oikein. Voi vittu! Kääntyminen on perseestä. Joo, sehän näyttää ihan hyvällä. Jaa, no on. Paitsi, että täällä on jossain yksi porras liikaa. Tuossa. Noin. Hyvän näköinen. Toimii. Onnistuuko katon tekeminen? Joo, jotenkin. Joo, jos tää kääntyminen ei olisi haitaksi. Joo, se pitää vetää nää polku tuohon noin. Saa gravelia taas tuhlattu. Meillä ei oo gravelia mun tietääks. On meillä, meillä on kuule graveli. Aa. Okei. Okay. Muten crafting tablein tänne näin, kun mä oon laiska. Exli ultimate laiskuus. Nui. Tuolla oli gravelia. Joo, siellä on ainakin 4 stackia. Ja 2. 3 vähän päälle. On vaikea sanoa, onkin pienet luvut. Ennen kuin me suljetaan tätä pitää sitten valaista. Mun päästä sinä voisi tehdä ehkä yhden ikkunan. Onko sellaista lasia vielä? Ei kai. On. Ei kai. Ei oo. 3 lasipaneelia. Niitähän löytyy. Valitettavasti, kun mä teen melkein kaikista. Joo. Mitä mä nyt sain käteen silloin. No, tää itse sopii aika hyvin kun niinku nenäsilmään niinku. Niinku tiedätkö, nenäsilmässä. No en tiedä. Aha. Eikö sulla on nenäsilmässä vai? Mulla ainakin jo. Kulmat vielä. Niin pitäs. Mut mä en silloin ajatellut, että mä teen näin hienoa. Ihan hyvähän toi on. Hei, tässä on ne lasipaneelit alas sieltä. Omat lasipaneelit.
Ei tännyy. Ei tännyy. No odotan nyt 2 sekkaa ainakin. 1, 2. Kato. Ajoissa meni. Ota tosta nuo pikkaat pois. Älä herra jestas. Millä mä nyppään sen alas? Nyppäämällä järve. Onne. Se on. Sä kuolet siinä. Noin. Tietenkin tuohon olisi vielä voinut laittaa soihdu tuonne noin. Pikkupikain niin kuin isäiti Joppi sanoisi. Sulla on varmaan niitä cobblestone juttuja sieltä alhaalta, niin heitäpä tänne ylös ne. Mitkä? Ne cobblestone jutut. Jutut also known as. Mitähän sä muuten tuot ne tänne ylös sitten, kun multa loppu niinku cobblestone? Ai portaat? Niin. Montako niitä tarvii? En mä tiedä. Katsotaan. 1, 2, 3, 4. Arvaamata mulla on. 4. Joo. Niin. Tuot nyt tänne ylös kiltisti. Sä varmaan haluat käyttää tätä alasmenoa. Näh. Mä tuon, tuon omalla tavallani. Ais! Älä hakkaa sitä! Mä tipuin alas. No, jos sä tiput alas, niin sitä suuremmalla syllätä pitäis hakata alas. Ei. Tää on näet jopi-joukon logiikoita aina. Tuo yks kulma ainakin kusee aika raalakkaista. Hys. Mä ainakin korjaan nää reunat. Korjaa mahaan lisää cobblestonea. Noin. Ei tuo hullun näköinen maja oo. Oliko se uurastuksen arvosta? Kyllähän tuo. En varma. Se olisi valmis. Mikä tämä on? Se oli mun tie, miten mä pääsin sisälle. Aivan. Murtaudut saa. Katotaas. Kuinka hieno katon mä tein siihen. Ooo, se on aika hienoa koko jutussa. Tiesit sä. Mä voisin itseasiassa mennä katsoa tonne ylös. Tai jonnekin tähän katolle. Tässä tosta nuo pois tosta. No. Huh! No! Oh. Mikä siinä on joku... Liikaa keksiä on syönyt. Ua! Vittu, se on hieno. Paha, ei paha. Pitäisikö mä ensin kirjoittaa se ovi sittenkin tälle puolelle? Nää, se on hienompi, jos on sivussa. Niin, mut sitten taas niinku tota... Kikkavitietor, eikä... Niskamurta, kun täältä menee tää pyörähtää. Nyt kun se ei pyöri. Jos me kuvitellaan, että se pyörii. Nyt voi taistella tuulimyllyä vastaan. Niin. Oisko se kiva sit vai hän? Ja sit tosta pitäis jatkaa tietä tänne alas. Siinä on jatketa. Ei oo gravelia. Minulla on. No jatka. No. No pystyy. Excelin viritelmä V2. Ihan sama. Nyt mennään näin. Ja. Portaata. Ei ku... Tää pitää tehdä classic tavalla, miten no... Mikä vittu sä oot? Tekemä mesta silleen, mikä vittu tää on? Mä tuun eteen. I handle this. No!
Ah, no, se toimii. Noi. It's working. Olisiko täältä pitää vielä tie tonne noin? Finally. Tehdään vaan. No, tuot sä sitten sun... Mitä? Afsun materiaalis tänne päin. Virttiä vai? Eikö sun polkutyökaluos? Ah. Homma oma. Odotan mä viimeistelen, että tää on luonnollisen näköinen. Tarpeeksi luonnollinen nyt. Mihin kohtaan sä haluat polu... Tähän menee tuo. Laita siihen nyt sitä gravelia. Hei, me ollaan saatu polut valmiiksi. Ei niin. Tääkään kestänyt kuin semmoset 100 jaksot. Oho. Tää näyttää aika tyhmältä tästä reunasta silleen kun kattoo. Mutta... No niin, mutta tähän tasoitetaan tuosta tuo mäki silleen niin. Eihän sen tarvitse kato, kun se voi olla. Luonnollisen näköinen. Se on valmis joppi. Tää on kyllä lähimaankaan tasoitettu vielä. On, on. Saapa käytettyä meidän miljoona irtin varaustukin tää. Vissiin pakko laittaa semmonen laskuri, että se on valmis joppi. Mä oon meinaan sanonut sitä aika monta kertaa tässä video aikana. Oot sä hakee lisää dirttiä semmosen muun maasta? Sitä voi hakkaa maasta. Niinku... Soihtu! Tänne se. Soihtu! Kuuluu vaan yhtäkkiä sieltä. Älä taso tänne. Tänne pitää soihuttaa. Sitten kun tohon vielä kasvaa se grassi päällä, niin eiköhän se oo siinä niinku. Kai, se osa kalaa. Finito tavara. Ai voi. No sinne meni soihtu. Taas. Mulla on nälkä. Lopeta. Näin. Noni. Minä haluan mennä syömään. Nyt ollaan saatu tehty paljon aikaa. Elikkä... Tosiaan... Nyt meillä on tuulimylly. Nyt meillä on polku tonne. Nyt meillä on tasoitettu mäki. Ja... tie tänne näin. Tiedätkö mitä? Meillä on video. Meillä on video! Sekin vielä. Voiko elämä enää luistaa paremmin? Ja eikö se on saanut hokattua täältä isotkin puutkin pois, joka oli niinku aivan täydellistä. Mä oon tehty enemmän kuin viimeisessä kymmenessä osassa yhteensä. Mitähän me ollaan tehty viimeiset kymmenessä? Mun pitää ihan mennä oikeesti tarkistaa, että mitä vitsiä me ollaan tehty. Ei mitään tietoa. Ei, vielä yksi poiku pitää tähän. Joo. Mihin? Me ei vain tolle lumiukolle tähän tuonne oma pieni palatsi. Se on forever alone näin. Okay. Ensin mitä polkuja tarvitsi. Ei sitten. Eli tosiaan jatkellaan taas seuraava osan parissa ja antaa täällä ainakin sitten. Hei hei. Ebin lopitus.